Nukemi Herttua tässä ja ihastelin, kun noi meidän työmiehethän on puettu ihan Ruotsin väreihin sinikeltaiseen asustukseen. En tiedä, onko kaikkien maiden proletariaatti yhdenmukainen. Mitäs täällä muuten tapahtuu? Täällä on niinku sotilasjoukkoja tulossa. Mitäköhän kohti ne on menossa? Mikä on esimerkiksi Korean ja ei muuten ole hirveän hyvä. Korea ja Makedonia ei välitä toisistaan ihan kamalan paljon. Jos siellä tulee sota, niin siinä on kyllä äkkiä sitten Makedonia itkemässä. Tässähän nyt olisi semmoinen teoreettinen mahdollisuus. Jos joku sota tulee, niin käydä vähän kurittamassa tuota Koreaa. Niillä ei nyt mitään ihan mahdottoman hyviä kaupunkeja täällä oo, mutta kyllähän tää niinku Svenskariikin kasvattaminen, se olisi ihan hyvä homma. Näillä on ihan hirveästi näitä ihmeitä. Varmaan lisää tulee koko ajan. Toi Korea on kyllä, se on niin tommonen tiedevaltio, että se on hurjaa. Varmuuden välttämiseksi siirtelen näitä joukkoja jonkun verran tonne Korean rajaa kohti. Mietit, että jos sota tulee, niin onko se sitten tää alue, mihin kannattaa hyökätä? Kenties, vai sitten tänne. Tää nyt yhdistyy sillä lailla luontevasti kyllä tuohon Ruotsiin, mutta noin paljon herkullisemmat kaupungit löytyy täältä idästä. Täällä ei ole niinku mitään semmoista, mitään tosi erikoista ja ihmeellistä. Ne on muuten tekemässä siellä settleriä. Onks nää käynyt niin häävejä? Onks niitten kaikki hyvä keskittyy tänne? Ehkä nää on kumminkin sit semmoista aluetta, että jos ei muuta, niin saadaan vietyä niiltä noita kaupunkeja. Jos se sota nyt syttyy, niin saatan olla ihan kylmän opportunistinen tässä kohtaa. Kato, meillä on vielä vanha kärry. Tehdään noistakin nyt ritarini. Saadaan vähän vipuvartta. Mietin vaan, ettei kai ne on Lundiin hyökkäämässä, mutta ei kai nyt sentäs. Noin. Ja setleriähän taas tarvittaas. Mitäköhän semmosen ostaminen maksaa? 920. Eli aika kauan menee vielä. Voi olla, että joudutaan tuottaa itse. Katos, noin perusti toisen kaupungin tuohon. Joka ikävästi tunkevat tuohon väliin, mutta no.
On kyllä jotenkin niin vanhat nämä joukot, että... En tiedä mitä tästä tulee, mutta tulko on nyt se mitä sitten on tullakseen. Nyt varmaan alkaa olla rakennettuna toi museo aika lailla joka paikkaan. Göteborgista ehkä puuttuu vielä, mutta muuten on. Noni, nyt tää vakoja pääsee hommiin ja ihan koulutusmielessä pistän ne tekemään tota hommaa, missä ne on tilastollisesti parhaat. Oli siellä vielä yksi barbaari. Muuten ihan kohtuu rauhallisen näköistä. Kyyros voi käydä kiukuttelemassa. Sallimme sen hänelle. Täälläkin on vielä yksi lataus. Käyttäkääs tuolla viimeinen noista museoista. Julistetaan ystävyys. Mä en ehkä halua tota liittoa nyt suoraan näiden kanssa, koska se voi estää Korea hyökkäämästä kimppuun. Ei ainakaan toi aseellinen liitto, mutta ehkä. Meillä ei täällä mennä yhtään kauppareittiäkäs sinne, mutta laitetaan kohta menemään. Ja nyt mä en julista vielä Korean kakkaa mitään ystävyyttä, vaan katson miten toi tilanne kehittyy. No saa autella tuolla ihan rauhassa. Aha, no nyt siirsin sitä sitten vahingossa. Mennään tonne päin ja... Sitten ei ole kaupunkina mikään häävi. Okei, on siellä nyt timantteja ja... marmoria, mutta muuten se on vähän tommonen parhaat päivänsä nähnyt. Nyt viedään toi Rapa Nuikin Korealta pois. Siirränkö mä kaikki kumminkin tänne? Ilmeisesti. Juu, ei onnistu. Ei. Näin, saatiin kirjailija. Kukas hän onkaan? Kohta se selviää. Jeps, eli tohon. Olisiko sinne saanut muuallekin? Varmaan tonne olisi saanut. Museon, niin mennään tekemään se mieluummin sinne. Kukas hän on? Edgar Allan Poe. Ruotsin lahja maailmalle. Hän menee tuonne Jönköpingin kirjoittamaan kuuluisat teoksensa. The key words of violent economics are urban. We have learned of a method to support our wisest mind. Tässä
tässä on nyt pieni chanssi, että me saadaan jopa toi kultainen aikakausi seuraavalle kerralle. Toivotaan, että näin käy. Siihen on vielä aika paljon aikaakin. Mielestäni se näkyy tossa vai missä? Musta toi kuvastaa sitä aikakauden vaihtumista. Nyt lähetetään, jos vaan pystytään, niin sinne. No ei me pystytä, se oli liian kaukana. Olisin halunnut siis Makedoniaan pistää kauppareitin, mutta no can do. Rapanuihin. Noin. Tehdäänkö me nyt vielä settleriä? Ehkä meidän pitäisi tehdä. Tehdään toi conservation ensin, koska se antaa noista muureista sitten turismia. Ja kuka saa ylennyksen? Tuon ylennyksestä ei ole hyötyä. Toki on vähän siinä ja siinä. Tätäkään ei vielä tarvita. Taks me ei vaan palkata uusi. No toihan on aika kova tonne. Toi oli siellä rannikkokaupungilla, eli tää voi rakentaa tommosia. Miksi näitä nyt sanottais kalastusalueita, jotka kasvattaa sitä kaupunkia. Eli otetaan se. Nää jää tänne itlailemaan. Ottamaan settleriä, joka tulee heidän saatettavakseen. Edgar Allan Poe kirjoittaa tarinan. Ja Vesuvius purkautuu. Onneksi ei tehty kaupunkia tuohon kylkeen. Toi olisi ollut kyllä paha paikka. Sinne vaan museota. Noni. Löysimme Crete, tai Crete löysivät meidät. Ollaan heti alkuun ystävällisiä ja nämä on sen verran kaukana todennäköisesti. Eli tuolla. Että. Aletaan käymään myydään näitä mausteita, kun niitä on noin paljon. 10 per vuoro, kyllä kiitos. Erittäin hyvä diili. Onkohan siellä muuta, mitä ne haluaisi ostaa? Mausteita niillä oli jo. Entäs sitten se norsun luu? 4 per vuoro. Laittaisiko ne sitä tuohon jadeen? Tää on sinne lähetystö. Ja kohta voidaankin julistaa jo sitten ikuista ystävyyttä. Aha, no niin, korealaiset sai meidän vakoojan kiinni, eli kohta Seondok tulee varmaan valittamaan, että mitäs puuhaat.
haluanko me mennä tonne vai haluanko me vaan rahaa? Hei, tonne ei me kyllä tietä tonne Jönköpingiin, ei ollenkaan, eli tuolla. Tehdään sinne yksi reitti. Aletaanko me nyt kiistellä näitten korealaisten kanssa, kun ne on teknologisesti kumminkin niin paljon edellä, että turpaan siellä sodassa tulee. Toisaalta jos nää nyt päättäis aloittaa jotain vastaan sodan, niin sitten me pystyttäis ehkä puuttuun siihen. Mutta jos mä nyt lupaan niille, että voin mä luvata. Mä lupaan, ettei lähetetä enää vakoja, vaikka todennäköisesti kyllä tullaan niitä lähettämään. No niin, nekin haluaa laittaa lähetystön. Eiköhän me olla ystäviä? Kyllä, niitä me ollaan. Ja olisiko meillä vielä joku tämmönen deal? Löydettiin tämmönen jännä tasanko. Both of which have some singular properties. Pamukkale. Akhanda Jambudipassa, Mauryassa Adhiraja, Ahang Chandragupto, Na idhang mamasise anupavissito. Näin, sieltä tuli Chandragupta, joka on Intian päällikkö. Ja niille, jotka tietää sivihistoriaa, niin kyllä, tässäkin pelissä on kandi. Mutta muutamalla kansalla on sitten vaihtoehtoisia hallitsijoita myöskin. Ja niillä on sitten omat erilaiset bonuksensa ja ne pelaa vähän eri tavalla. Ja käsittääkseni kandilla on edelleen tässä se bugi, mikä on niissä aikaisemmissakin Civ-versioissa. Eli kandi on alkupelissä hyvin diplomaattinen, mutta loppupelissä muuttuukin erittäin aggressiivisesti. Ja liipasin sormi on sitten erityisen herkkänä varsinkin noiden ydinohjusten kanssa. Alun perin se oli siis bugi, varmaan ihan ensimmäisessä Civilizationissa, jossa kun diplomaattiset pisteet nousi tarpeeksi korkealle, niin ne nollaantui ja upposivat siis pohjamutiin. Ja sitten kun sen pelin aikana ne kandin pisteet nousi, niin kandista muuttukin yhtäkkiä tosi aggressiivinen, kun se romahti sieltä täysistä pisteistä sinne loppupisteisiin tai ihan pohjapisteisiin. Ja tätä on sitten säilytetty ominaisuutena Civ-pelistä toiseen. Mutta on kunnia tavata intialaiset ja tsiikailkaa, missä ollaan. No niin, ja sitten aztekit. Olen iloinen, että näiden viereen ei alussa jouduttu. Nämä on aika aggressiivista porukkaa, mutta uskon, että ollaan ihan turvassa. Ja nämä on kmeerit. Näistäkään mulle ei ihan selvää kuvaa ole, että mikä näiden juttu oli, mutta muistaakseni nämäkin on ihan suht aggressiivisia. Eli hyvä, että meidän viereen nyt ei... No, tuli toi Kyyros, että se on aika ikävä tyyppi, mutta... Tai voi olla, hyvinhän me sen kanssa pärjättiin. No niin, nyt nähdään tää koko tilanne. Eli me johdetaan kulttuurissa. Erittäin hyvä. Tieteessä ollaan kyllä häntä päätä. Asevoimissa ihan kohtalaiset. Eli väittäisin, että kyllä toi Korea on tässä se niin kuin ykkösuhka. No mut sekin selvisi ja karttakin paljastui. Eli se oli varmaan joku teknologia, joka kehitettiin, joka ton aiheutti. En nyt huomannut katsoa mikä. En muista ulkoa sitä. Käydään kauppaa. Kelpaako mausteet? Nehän kelpaa ja sieltä tulee rahaakin vaikka kuinka. Sä olit sodassa jonkun kanssa.
Kriin kanssa, okei. Mä en tykkään niinku kenestäkään, paitsi sitten Kyyroksesta. Mut me tykätään mahdollisesti Montezumasta, koska se voi sekoittaa pakkaa tuolla muiden kansojen keskuudessa, niin ostatko Montezuma meiltä? Ostat. Nyt tehdään muuten rahaa ja lujaa jonkun aikaa. Melkein 70 per vuoro. Ja vieläpä kultaiseen aikakauteen siirryt. Church and state, soul and body, God and man are all one at Mont Saint-Michel. Ja nyt rakennettiin toi Mont Saint-Michel, joka on vähän turha ihme sikäli. Mutta saadaan mahdollisesti nyt näitä marttyyreitä sitten. Itse asiassa me siirryttiin Heroic Ageen. Mitenköhän tää muuten menee? Mistä se johtuu? Mä en tiedä, miten tää eroaa tosta kultaisesta ajasta. Tai tiedä, mutta mä en tarkkaan tiedä, että millä perusteella se tulee. Se tulee varmaan silloin, kun siirtyy, mutta ei me oltu äsken, ei kun oltiinpa pimeässä ajassa. Eli tehtiin niin iso harppaus eteenpäin, että nyt saatiinkin tämmönen super aika. Tosi jees. Nyt saadaan valita näistä kolme. Normaalisti vaan yhden. Tää on ihan hullu bonus. Siis ihan käsittämätön. Ton otan, saadaan nopeammin ihmeitä. Ja parempaa tiedettä. Tai tieteen ohella saadaan tuotantoa. No, en ala selittää tuota sen kummemmin, mutta se on meille hyvästä. Sitten saadaan vaikka toi. Eli enemmän rahaa ja meidän noita kauppareittejä ei voi ryöstää. Otetaan toikin, niin me pystytään mahdollisesti julistamaan helpommin sotia. Näin ikään, kuulkaa. Toi lennonteko kiinnostelisi, tässä sen tutkiminen. Mutta mä en halua tehdä sitä vielä, koska mä en halua, että me siirrytään liian nopeasti tonne moderniin aikaan, vaan jatkan näiden vanhojen hyväksi koettujen teknologioiden selvittelyä. Koska jos me siirrytään liian nopeasti, niin me jäädään tuossa eraskoressa taas pahasti jälkeen ja ajaudutaan uuteen pimeiseen aikaan, mikä ei nyt juuri tällä hetkellä hirveästi innosta. Tekäs workshoppi. No niin, Korea julisti soda. Mä arvasin. No, tietää, mikä on seuraavassa jaksossa edes. Katsotaan, mihin ne on tulossa. Eiköhän me kaupat tehdä. Ja heti tulva. Ei toi Korea nyt ihan tässä niinku lähiseuduilla näytä tekevän mitään. Joo, niillä on vaan paljon paremmat joukot kuin meillä. Täytyy ehkä vetäytyä puolustussotaan.
Onks nää mäkiä? On, niin se ei pääse kumminkaan heti hyökkäämään kimppuun. Joo. Kukakohan nyt sotis mun kanssa tota Koreaa vastaan? Kellä on niinku oikein paljon? No Aleksanteri periaatteessa. Mitäs sanot? Miksi et sä suostu? Suostuks sä? Ei. Näillä ei kellään on niinku... Semmosta. Mahdollisuutta jostain syystä aloittaa tuota Koreaa vastaan sota. Ehkä mä vetäydyn näillä. Mä en pysty totakaan päivittämään. No niin, tässä alkaa nyt näkyä se, että kun teknologiassa jäljessä, niin sitten kaikki laahaa perässä. Mikä tässä taidemuseo, mutta nyt katsotaan kyllä nämä uusiksi. Eli Lundi skippaa kyllä kampuksen ja rakentaa muurit. Linköping tekee varmaan ihan samalla tavalla. Kauas täällä kestäisi tehdä muurit. 10 vuoroa. Vaihtakaa vaan. Jopa tota Göteborgia nyt mietin, että pitäisikö siellä vaihtaa vähän käytäntöjä. Me ei pystytä oikein ostaankaan mitään järkevää yksikköä. No tuodaan täältä vaan sitten väkeä. Pahi voisi tuolla säästää. Mutta täältä voidaan kyllä tuoda ja sitten hätätapauksessa siirretään toi yksi meidän kuvernööreistä tonne kaupunkiin, eli Victor. Niin eiköhän sillä saada sitten vähän apuja. Rankaahan kannattaa laittaa. Sieltä saa rahaa melko paljon. Kaikki munat samaan koriin. Meiltä peruuntui ne kaikki reitit tonne. Koreaan, niin tää meni ihan sekaisin tää peli siitä. Tai siis meidän kauppiaat meni aivan sekaisin siitä. Mitäs noi kaupunkivaltiot? Haluaako joku reitin? Brysseli ainakin haluaa. Nyt me ollaan sodassa siis Hongkongia ja Kabulia vastaan. Ärsyttävää, todella ärsyttävää. Missä on Hongkong? Onneksi tuolla kaukana. Kabul on pikkasen lähempänä, mutta on nekin nyt onneksi tossa sentään. Niin. All right. Ei, Rapa Nuikin on meitä vastaan perhana. No jos sillä nyt ei ole väliä, niin mä otan ton, mihin saa vaan eniten kultaa.
Vai onko tää nyt niin, että nämä reitit peruu toisensa, kun mä vaihtelen niitä? Ei nähtävästi. Westeros voisi lopetella sitä amfiteatterin tekoa ja siellä voitaisiin siirtyä johonkin ihan muuhun. Nimittäin Karoliineihin. Tuon mä annan nyt tehdä. Kyllä tuon. Pitäisikö Göteborgin vaan puskea Karoliini pihalle? Mistä te ilmestyitte sinne? No, joku kaupunkivaltio varmaan lahjotti. Ja nyt suuttu sitten Intia. Ja nyt näyttää myös siltä, että meillä on kyllä aika alkaa olla täysi. Tänne tuli vielä barbaaritkin. Mutta ei se nyt ole niin vaarallista. Taas toi, niin voidaan päästä vähän ryöstelemään. Ehkä se teki Karoliini. Pahi säveltää. Tää on nyt se viimeinen vuoro. Näin, nyt tuolla muuten näkyy, että ollaan teemotettu toi yksi. Eli tää tosiaan Ruotsilla tulee automaattisesti ja sieltä saa aika kivat kulttuuria. Noi turismibonukset. No niin, sieltä tullaan. Onneksi tekevät noi paremmat muurit, niin... voidaan tästä selvitä. Jokos tänne voisi ostaa jonkun yksikön, joka on vähäkään järkevä. Melkein haluaisin ton Karoliinin, että sitä pitää vielä muutama vuoro odotella. Meppä siihen ja sä voit upottaa sen laivan. Saat vähän pisteitä. Etkä edes upottanut. Voi olla, että on myös semmonen sota, että tässä yksinkertaisesti ei tapahdu yhtään mitään, että me puolustellaan tuolla rajoilla hetkiä. Se on sit siinä. Sä voit tutkia ihan miten lystäät. Hän haluaa rahaa, mutta kieltäydyn siitä. Nyt alkoi jo seuraava vuoro. Eli nääkö ei nyt sitten hyökännykkää? Ei nähtävästi ne ei mahdu hyökkäämään, eli tähän menee tuolta osilta ihan kivasti. Täältä sen sijaan on tulossa sitten joukkoja, mutta valletta pitää meidän puolta. Pakko katsoa nää ennen kuin siirrytään seuraavaan. Eli toi on erittäin nyt hyvä juttu, että toi valletta on juuri tossa kohta. Ikään kuin tommosena puskurin. Mutta minä kiittelen tästä tällä kertaa. Nyt jäi taas erittäin jännään paikkaan ja hyvä niin. Toivottavasti teillä on ollut hauskaa tätä seurata. Itselläni ainakin on ollut hauskaa tätä pelata. Mutta me näemme seuraavalla kerralla. Toivottavasti olette silloin mukana. Kiitos ja hei hei!